Morjesta porukka, meikäläisen nimi on Tenha ja tervetuloa Imolan osakilpailuun tänään. Ja meillä olisi aika-ajo ensimmäisenä, 10-minuuttinen aika-ajo, missä olisi tarkoitus sitten vetää Audilla aivan superkovat pohjat. No, superkovista en tiedä, mutta edes sitä ainakin yrittää, että pääsee johonkin suuntaan. Vaihdetaanpa setupista hieman bensaa, 10 minuuttia, niin varmahan piisaa semmonen, otetaan 20 litraa, vaikka varmaan 15 litrallakin pärjääs, niin 20 litraa on ehkä semmonen ihan soppeli. Ja sitten lähdetään ja laitetaan tuosta auto käyntiin, tai virra päälle ja sitten käyntiin. Oi vitsi, kun tää möydästää komiasti. Ei muuta kuin radalle. Radalle sitten vaan. Jaa. Katsotaan vähän minkämoista aikaa saadaan tänä päivänä ajalliseksi. Ja siitä lähtee. Imolan mutkat suoriksi. Joka Imola on tullut hetkeen ajettua. Tää on yksi mun niinku, täytyy sanoa, tää on yksi mun lempiradoista. Tykännyt aina. Vähän sillain niinku jännittää. Tää niinku, että kuinka tätä oikein ajetahan, mutta kirjoitamme tästä. Mä nyt ensimmäinen kierros, vähän lämmitellähän renkaita jo. Ja tästä nyt aikaa muutenkaan tästä kierroksesta tuun, niin. Se nyt on sitten se ja sama, kuinka tämän ajaa, mutta yrittää ajaa sen mahdollisimman nopeaa kuitenkin. Ja vähän katsoa niitä niinku jarrutuspaikkoja ja semmosia, että kuinka nyt menee kyllä pitkäksi. Ihan törkeen kauhea jarrutus tuli. Ihan lukkohon piti vetää renkahan. Ei ehkä ihan tommosta, ei haeta. Eikä tämmöstä. Okei, sehän menee nyt ihan kerrassaan poskelleensa. Mutta nyt vasta päästään niin kuin ensimmäiselle oikealle kierrokselle. Niin vedetään tuo oikea kierros sitten kunnolla. Vedetään se saman tien niin kuin heti ykköseksi. Ei jätetä varaa kellekään muulle. Tähdätään johonkin 1.50 aikahan. Tai mieluusti sen ali. Siinä tuli pieni ohjausvirhe. Oi, nyt oli aivan... Oli ihan liika kova yritys, saakeli. 7 minuuttia enää aikaa. Pitäis kuitenkin aika saada tänne ajettua. Ja tein nyt ihan viimeisestä ruudusta tarvitsen lähteä. Helekkari, ihan typerä virhe. Se on se, että kun yrittää liian kovasti ja liian paljon, niin se kostautuu tolla lailla. Tietysti kun mä olen oikeasti viimeksi ajanut Tinkeen karanteeni GPS ja vielä eri pelissä ja eri autolla, jollakin helvetin rellun pippanalla, vai olikaan se joku rellukuppi vai kliijokuppi, niin no Renault Clio, ja mä muistan, että se oli joku sellainen, niin se on tämä Audi vähän eri rekotin. Ja sitten tosiaan, kun pelinä oli Project Cars 2, niin se nyt on muutenkin pelinä vähän semmonen, no, on se nyt ihan siis hauska peli, mutta se on Masan sanoin, niin se on niinku cheddarjuusto se nyt tää sajaa. Cheddarjuuston päällä. Se on vähän sen tuntunut.
nyt ruvetaan päästämään nyt oikeaan aikaan. Nyt ei enää munata. Nyt ihan hyvällä vauhdilla. Kolmosta. No, nyt meni nuo mutkat hyvin. Nyt sitten kun tässä ei munaisi. Meni vähän munauksen puolelle, vähän turhaan hitaasti meni toi. Vähän sillai ehkä turhan niinku varovaisesti tuli otettua. Mikä toi 1.53 aika on? Siis laskettiinko se äskeisen kierroksen aika? Sehän oli ihan... Jos sillä pääsi niinku mitä helvettiä? Ei kai. Siis täällähän on AI-taso niinku 95. Ja aggressiivisuus 95. Kai ne nyt vähän paremmin pystyy ajamaan. No joo, mä ajattelinkin. Nyt rupeaa niinku jäämähän tuolla ajalla. Niinku se, että tarkoitus niinku... Mä en halua pelata tätä mitenkään helpolla tasolla, koska mä en halua välttämättä voittaa, mutta sellainen sanotaan niin, että 10 parhaan joukkoon, se olisi niinku semmonen NSGs juttu. Vittua, kun mä menen aina tosta. Nyt menee ihan niinku typerästi. Typerä virhe tapahtuu tuossa, eli mä menen ihan liian lujaa tuohon. Ja kun se menee toi kierros sitten pilalle. Mä en saa siitä niinku aikaa. 1.48. Kintahalle yritin vetää tuon. Ei saanut tarpeeksi nopeita vauhtia siihen. Nyt ei saa enää munata kierrosten kanssa. Koska mä saan tänne muuten aikaa. Mulla on enää niin kun 3.05 on aikaa, niin mulla on enää noin kahteen kierrokseen aikaa. Ja tommonen 1.48, 1.78 voisi olla ihan niinku hyvä aika jo. Tai se voisi olla sellainen niinku kohtuu ok aika. Jos nyt sitten tässä ei vaan munaa. No joo, nyt meni tuo hyvin. Okei, ja vielä kerkiää yhdelle, mahdollisesti vielä kahdelle kierrokselle. Ha! Ekaksi! Vittu paaluuta! Tuolla ajalla. Kyllä! 1.47, 3.12 ja paaluaika. Mieletöntä. Toistaiseksi paaluaika. Mutta onhan se kova aika. Se oikeasti, se on ihan hyvä aika. Pitkäksi, perkele. No niin, anna mennä, anna mennä. Nyt kun vain pääsis sitten tämän viimeisen mutkan täältä niin hyvin, niin olisi hyvä.
Älä luista hiekalle! No, nyt oli niin pieni luisto, että se ei haittanut yhtään mitään. Helvet, liian iso vaihde päällä tossa lopussa. Mutta 1.46, 500 aikaa se meinaa. Jotta niinku vielä... Jes, kyllä. 1.46, 550. Sekunti vielä parani edellisestä. Low fuel pressure. Vielä olemahan polttoaineen lopussa, mutta kyllä se vielä tämän kierroksen kestää. Jännittää vain siinä mielessä lähteä paalulta, niin en tiedä minkämoista pauketta se saattaa olla sitten se ensimmäinen mutka siinä, että siinä saattaa olla, että siinä ajaa väki perään. Toivottavasti ei ajaisi, mutta koskaan ei voi olla varma. Saan vetää tämän varmaan varikolle, ei tule parempaa aikaa tästä enää, jos ei nyt tapahdu tässä mutkassa mitään ihmeellistä. Ja ei tule tapahtumaan. Joo. 1.47 aikaa näyttää nyt, niin en edes yritä ajaa maaliin, vaan mennään suoraan varikolla. Ja ruvetaan laittamaan autohon niin kuin lisää bensaa ja kilpailua varten. 20-minuuttinen kilpailu, niin se tarkoittaa noin 30 litraa polttoainetta. Joo, 1.47 aina. Jees, aivan mahtavaa. Tää meni niinku hyvin. Tykkäsin niitä. Vittu, nyt onnistui. Nyt oli niinku 1.46.550. Helvetin hyvä aika. Omasta mielestä. Session is now over. Session is now over. Sitten lähdetään niinku oikein varsinaiseen kilpailuun. Ai että. Kyllä, siellä. Belgian Audi Club. 1.48 on jo toinen, se on jo 2 sekuntia huonomman. Okei, okay. Se ei osannut. Oi saakeli, tästä saattaa tulla oikeasti niinku aika kova kilpailu. No niin. Sitten laitetaan setupit sieltä. Aggressive, joo, ja fueli lasketaan, pannaan 30, pistän 31 litraa, 30, 32 litraa ehkä se piisaa. Periaatteessa sen kyllä pitäisi piisata. Mennään 32 litraa, 32 litraa pitäisi kyllä piisata, että siinä ei pitäisi olla yhtään mitään ongelmaa, ja eikä muuta kuin sitten vaan. Stay double file. Käyntihin ja mä saan mennä. No. Mitä helvettiä. Jaa, mun auto sammuu johonkin kohtaan. Oho. Ei ehkä ihan hyvä ole, jotta lämmittelee itseensä tuonne hiekalle. Vähän vielä meinaa olla renkahat, ettei oo ihan niin lämpöset. No. Ja se tästä. Saadaan laskea vauhti 70. Tuolta on lähtö. No niin, ja sitten lähtö. Jaha. Mä piti startista ohittaa.
Sillä oli nopeammat reflekset. Car on the right. Clear on the right. Hieno auto. Mutta me vedetään ohittaa siitä. Vähän se yrittää kyllä niinku, että se pääsee pikkusen karkuun, mutta mä veikkaan, että puolta noin ja ulkokautta ohi. Sitten mennään. Sitten enää loppukisa pitäisi pysyä tällä sijoituksella. Ei paha. Ei ollenkaan paha. Eihän saa kun ruveta päästelemään vain kunnollisia kierrosaikoja, niin sehän on siinä. Päästellä. Jumalauta. En tiedä. Car on the left. Joo. Se ei saanut kunnollista vauhtia tuohon, kun mä olin tuossa oikealla puolella. Se on aina tuo ensin, tuo koko letkan vetäminen, niin se on aina semmoista vaarallista, että on pakko niinku yrittää päästää lujaa, mutta taas toisaalta niin niinku ei tahdo oikein uskaltaa päästää. Tai niinku, siinä tulee yritettyä niinku yli tuota niin. Se mitä niinku auto antaa, että tulee niinku kokeiltua rajoja liikaa ja sitten se yleensä menee pituiksi. No ne. Taas ollaan samassa mutkassa ja ihan peräjulkkaa. Sieltä. Tuolta. No niin. Ei vaan saa hermostua missään kohtaa, vaan pitää vain niinku yrittää paahtaa. Annetaan sille vähän tässä tilaa hengittää, että vittu tarkoittaa. Pusketaan. Koska me voidaan. Toisaalta tänne mutkaan on hyvä mennä jonkun perässä. Ei tuo ole niinku kova homma, kyllä mä uskon, että mä saan tuon ohitettua niinku aika sillai yksinkertaisesti. Ei varmaan tarvitse mitään. Tarvitse muuta kuin vähän nopeammat mutkat, niin se on siinä. Pääsen täällä suoralle ja ohi, kun mä sain paljon paremman vauhdin tuosta mutkasta pihalle. Yksi ja kahdeksan aika. Käänny. Kiitos. Saatan. Nyt mä karkaan. Nyt on minun aikani loistaa. Ne saa vetää niitä hitahia aikoja. Mä rupean ajamaan niitä kierrosaikoja nyt. Saakeli, kun meni hitaasti toi.
sekundääri tarjoaa mulle 1.47 aikaa. Katsotaan minkä maailman saadaan revitettyä. Joo, 1.47 se tarjoaa. 1.46.550 oli se, mikä päästettiin siinä. Siinä tuota niin aikaa jois. Niin olisi kyllä mieletöntä, jos sais vedettyä kisas vielä nopeamman ajan. Voi olla, jotta jää ajamatta. Sieltä. Aika lailla koko rata tulee kyllä käytettyä hyväksi. Pelottavin mutka. Aika näyttää. 1.46.501. Jeesus. Se meni vielä nopeampaa kuin se aika-ajojen paras kierros. Nyt vaikuttaa niinku oikein oikeasti niinku ajamiselle. Tosiaan autoa ei ole säädetty mitenkään muuten, mutta kun otettu se käyttöönsä valmis aggressiivinen setuppi. Mitenkään muuten en ole auton säätöihin perehtynyt, että ihan vakiosäädöllä. Mutta Audi on vaan, tää on niinku, tää on aivan helvetin kova auto. Tai en minä tiedä, onko tää helvetin kova auto, mutta tällä mä olen niinku, mä oon kokeillut nyt muutamaa hassua autoa niinku ajaa. Siihen kuuluu Ferrari, tämä Audi, BMW M6 ja tota niin, Lamborghini Huracan ja Honda NSX. Ja tämä on niinku ollut ehdottomasti niinku kaikista nopein auto. Lamppari oli kaikista huonoin. Se oli niin kuin kaikista huonoin. Siinä oli niin kuin ihan sekuntejen eroja, mitä sai kierrosajalle. Samaa rataa veti. Ja samoissa olosuhteissa. Pysyy, hanskas pysyy kyllä. Tuolta nuon. Paljonko mulla on seuraavahan matkaa? Mä oon 6.7 sekuntia toisena olevaa edellä. Kun mä lautan noin surkeella. Mä oon noin huonoja. Aha.
10 minuuttia kisaa jäljellä. Ei paha, ei paha. Tulee vähän huonompaa kierrosaikaa, mutta tietysti renkaatkin rupeaa kulumahan. Niin se on tietysti näkymään kierrosajoissa. 1.47 oli äskeinen kierros. No ei se nyt oikeastaan saa ollut edes sen huonompi. Tuokin pääsis ehkä vetämään kaasupohjassa. Mutta mä en tiedä oikein kannattaako mun lähtiä nyt. Mä olen oikeasti podiumilla, niin mun ei kannata varmaankaan lähtiä niin kuin kokeilemahan nyt, että pääsisinkäpä sen kaasupohjas meiningillä. Mä en usko, että siinä on niinku mitään järkiä tällä hetkellä lähtiä sitä kokeilemaan. Mä oon nyt tässä pienen ajan sisällä kokeillut kaiken näköisiä ratapelejä ja iRacingin Höynähden Maati mua siihen suostutteli ja pelasin yhden Mazda Cupin ja aivan kylmiltäni niin sijoitui viidenneksi siinä ja sen jälkeen ei oo iRacing kiinnosta. En mä tiedä, se on jotenkin niinku, onko se oikeasti hyvä peli, jos sitä niinku pelaa. Ja semmonen vähän jotenkin niin kuin esimerkiksi tähän verrattuna, niin tää on huomattavasti aggressiivisemman oloinen peli. Tää on niinku, en mä tiedä, tässä on enemmän niinku fiilistä. Kun mitä iRacingissa. Että kyllä ihan täysillä pystyy ajamaan. Tietysti kun säätäis pikkusen pyörien ohjauskulmia, niin se varmastikin saisi vetää täysillä. Se nyt meinaa pikkusen lähteä sinne luistamaan, mutta siinä ihan vähän säätäis pyörien ohjauskulmia, niin mä uskon, että se taittuu tuosta kyllä ihan kaasupohjassa. Tässä on aika lailla vakiintunut nuo kierrokset siihen 1.47. Nytkin se tarjoaa 1.47 sitä taas tälle kerralle. Joo, 1.47. Aika lailla siinä niin 1.47 ja 400. Ei kun 1.47.07. Tuo mutka todella lujaa. Meinaa mennä tämä pitkäksi. Nyt pitää saada kisa nopeaa paketti. Täällä haisee sen verran kahvia.
Sulla vaimo käyttää kahvia. Tässä tuli vähän nyt tämän yksin peli. Alus joutuu vähän siinä toisen kanssa kikkailemaan ja sitten tuota niin. Aluksi joutuu vähän toisen kanssa siinä kikkailemaan ja sitten tuota niin on saanutkin pelata yksi. Ja 7 on tällekin kierrokselle tulossa. Se meni todella hyvin. Sieltä vaan lisää. Kaasulla. Kaksi ja puoli minuuttia kisa-aikaa jäljellä. Eli nyt kun sen aikaa saa pidettyä auton vaan niin kuin tietty tiellä, ei tarvitse edes ajaa enää niin lujaa, kun sen saa vain pidettyä tiellä, ettei spinnaile tuollaisessa idioottimaisessa kohdassa, niin. Tästä tulee tosi hyvä. Tulee palkintojen jakotilaisuus. Okei. You're running low. Kai se nyt vielä kestää. Nyt mä nauran, jos se loppuukin toi bensa. Kun mä sen vain sillä lailla vähän niinku summan musikas tuon bensan laitat, niin mä en ole yhtäkään varma tuosta bensan määrästä. Mutta 10 minuuttisen harjoittelun mä joon 15 litralla, niin. Sillä mä ajattelin, että kyllä se on pakko niinku piisata se 32 litraa 20 minuutin kilpailuun. Mutta mulla on vielä niinku mulla on kierros vielä. Voi vittu. No, täytyy sanoa, että oikeasti jännittää nyt. Sen on pakko biisi. Sen on ihan pakko biisi. Se olisi kyllä oikein niinku... Se olisi niinku jo armotonta paskaa, jos se menisi nyt ja loppuisi. Okei, en mee. Mä otan sen riskin, että bensa loppuu. Koska en mee kuitenkaan, mä oon 9 sekuntia vaan edellä. Joo. Kahdeksan sekuntia enää. Kisaa jäljellä tai no, nyt on niinku final lap.
tää on pakko päästä maaliin. Ja saisiko mä sen vain köröteltyä sitten maaliin. Voi vittu, se loppu. Tää on uskomatonta. Tää on uskomatonta. Se bensa loppu tähän. Lähde käyntiin. Se bensa loppu tähän. Ei vittu. Ai. Nyt, jos jotain, niin nyt on armotonta. Joo, ei mitään. Menkää ohi vaan. Viimeinen ajaa perä. Oh. On mulla bensaa vielä. Laitan nyt virra päälle tähän vehkeeseen. Ei. Se on täysin loppu. Oi vitu. Maximum wait time. Oi vittu. Return to garage. Tää meni perseellänsä. Niin lähellä. Ja se olisi ollut ihan varma voitto. Mutta kaikkia voi tapahtua. Meikäläinen kiittää, koittaa, kiitos. Te olette mukana siikaamassa tätä. Ja mä olen nyt täällä sitten odottamassa, että sitä numero 31kin ajaa itsensä sitten maaliin. Niin saadaan oikein jakaa saatana palakinnat. Näin. Mutta ei enää mitään. Ensi kertaa. Moi moi. Ensi kerralla enemmän bensaa.